menee. Joo. Vittu, se on mun silmää! Hyvää huomenta, sunnuntai-aamu. Kelihän täällä ei kauhean jouluinen ole, kun katsoo ulos. Aika lailla sumua, pääosin pelkkää sumupaskaa. Nytten kun saavuimme Hakumilaan, eikä täällä enää ole sumua ja lämpötilakin nousi, voimme avata rättikaton ja nauttia rättistä ulkoilmasta. Näin. Samalla myös eilisen hajut täältä autosta poistuvat. Mulla oli haisevia ihmisiä täällä. Joutuu olla niinku kännikuskina lähinnä. Sehän ei oo mukavaa ikinä, ellei nauti siitä jollain verkolla tavalla. Eli suunnitelmat vähän muuttu, tultiinkin Jumboon, mä myin toisen mun auton ja ostin pikkusen cruiserin. Voi sitten kesällä cruisailla vähän lisää, vaikka on mulla noita lautoja kyllä ennestään. Mut ei niitä ikin voi olla liikaa. Moi Toni, miten menee? Näkis ruokaa kiirevaihteeksi. Hyvä.